sinä olet? Ketäs luulet? Oletko sinä mustan kissajengin jäsen? En, mutta lähellä. Kuitenkin, sinä teit aikamoisen esiintymisen. Olin väärässä, kun aliarvioin sinut. Nyt minun täytyy pidellä silmällä sinua. Saat maksaa kaiken, minkä olet aiheuttanut. Missä olet? Tule esiin ja näytä itsesi. Luuletko voivasi napata minut? Tule takaisin! Sain sinut, vohveli! Sait ansiosi mukaan! Missä olet? Tule esiin! Jos sinä haluat nähdä minut niin kovasti, odotan sinua täällä minun huoneessani ylemmässä kerroksessa. Tai siis, jos sinä pääset... että pääsisit näin pitkälle. Tehdäänpä tästä vähän kiinnostavampaa. Jos painan tätä nappia. Kuuletko tuon? Tämä paikka on asetettu räjähtämään 5 minuutin kuluttua. Pääsetkö ajoissa ulos? Yeah!
pääsin ulos! Joillakuilla sitten on onnea. Taidanpa päästä sinut tällä kertaa.